Heippa tyypit, mun pitää olla nyt hiukan hiljempaa, koska mun vanhemmat nukkuu tällä hetkellä. Mutta mä pelaan Dynamitella tätä rähinäpallomäppiä ja koitan saada mulle 20 700 niin toi pokaali täyteen. Mennään pelaamaan nyt. Mua kestää hetki päästä tähän peliin. Mä menen nyt pelaamaan ja katsotaan miten tää menee ja sitten mä toivon, että mä voitan. Vitsit oikeesti. Tää on ärsyttävää, kun toi Dynamitin gadgetti osuu sun. Mitä ihmettä? Mäkin alan nyt käyttää sit tätä gadgettia. Mä toivon, että mä nyt voittaisin. Pitäisikö ehkä ottaa muuta? Ai oikeesti. Tää on niin järsyttävää. Mä päätin ostaa tän emoten tänään. Se oli hyvä valinta. Se oli hyvä valinta. Se oli oikeesti vörtti ostaa. Se on hyvä. Voit mun kävellä sitä niin paljon. Mitä ihmettä oikeesti. Ainoa tätä. Elikkä siis tällä hetkellä te vaan saatte katsoa kun mä kuolen. Yes. Kyllä mä voitan. Oh my god, mä oon niin varma. Oh no. Musta tuntuu, että me hävitään todennäköisesti. Yes. Mitä? Ai se käytti gadgetin se. Bow. Oh my god. Niin aika. Oh my god, mä oon huono. Toi Crow vois kyllä vetää tuolla aika hyvin tällä hetkellä. Mitä? Oh my god, toi Dynamite tyyliin tuli ihan huoleltuolta. Se tuli yksin. Sieltä aika hyvin. No niin, älä. Mä pidättelen. Oh no. Miksi tää ei voi käyttää mun superia? Yes. Tää on helppoa. Eiku tasapeli. Vikalla sekunnilla voittaa. Tää on hyvä. No, se oli siinä. Se olikin yksi peli. Mä voin mennä pelaa hiukan enemmän, koska mä en halua, että katsotte vain yhden pelin. Mä voisin ottaa Piperi. Mä en tiedä miksi mulla ei ole yhtään skiniä käytössä tällä hetkellä, mutta yksin peli. Toi mappi. Tää loitkareita.
sitten taas pelaamaan. Musta tuntuu, että mä tyyliin hävin taas ekalle tyypille, ketä tulee mua vastaan. Koska mä en oo mikään pro. Mut jos joku haluu olla mun Brawl Stars duo, niin laittakaa mulla TikTokkiin viestiin. Mun TikTokki on... Oh my god. Mut jos joku haluaa olla mun duo, niin laittakaa mun TikTokkiin viestiin. Mun TikTokki on tää. Sama kuin mun Brawl Stars, niin mitä Eko Cookie. Mikä mun pitäisi ottaa? Menen Emtsillä. Let's go. Tää on sitten viimeinen peli. Sovi. Tää on näin. Että on vikapeli. Mä voin koittaa tehdä toi johonkin aikaan vielä tänään videon. Jos mä jaksan. En mä kyllä ehkä tee. Noniin. Ja katsoti. Vasta 7 minuuttia, okei. Mä oikeesti, mua alkaa ärsyttää, että mä kuolen ekalla tyypin. Mä otan Mortiksi, mä voitan kaikki. Ei. Siinä mun hyvä Mortis. Mun lempityyppi. Mutta please joku olkaa mun duo. Mä toivoisin, mä tarvitsen jonkun duon. Mutta suomalainen. Koska mä en jaksa englantilaisia. Oh no. Missä se on? 2 enää. Mitä? Mua ärsyttää oikeesti. En pelaa lähinnä palloa yhden pelin. Mua ei kiinnosta nyt häviinkö mä vaikeen. Hei muuten, joinatkaa mun jengiin. Se on tällainen Cookie Monsters. Sä tarvitset 9000 pokaalia, jos sä haluut. Ja jos sä oot 4 päivää offlineissa, niin sut kikataan. Elikkä tulkaa tänne. Mun jengiin. Ja please seuratkaa mua. Että mä saisin 50 seuraajaa, niin mä saisin tehdä liven. Se olisi niin siistiä. Sanokaa mulle sitten, jos mulla on väärä. Niin toi puldi Mortiksella. Kertokaa mulle please. Oh my god, siis oikeesti. Syötä. No. Ja antakaa mulle TikTokissa viesti, jos mä pelaan jotenkin huonosti, niin antakaa mulle jotain tippejä. Häviö. Eiku. No niin, ja kuollut. Mä tiedän mitä mä teen. Noniin. Heippa.
nähdään seuraavassa videossa tai sit alta vastaan. Mutta heippa!